Täällä on vähän pilvisempi päivä tänään. Terve! Tämä vlogi tulee nyt pari päivää myöhässä, koska olen edelleen reissussa ja joudun aloittamaan videon editoinnin alusta torstaina. Yritin saada editoitua videon epätoivoisesti Final Cut Prolla, mutta se vaati koneelta niin paljon tehoja, että joudun poistamaan sen ohjelman kokonaan koneelta ja aloittamaan ihan alusta iMovieilla. Mutta mennään tämän viikon vlogiin. Perjantaina ajeltiin Ylläkselle ja lauantaina vuokrattiin lasketteluvehkeet 3 päiväksi ja lähdettiin mäkeen. Lauantaina ilma olikin aivan mahtava ja porukkaa rinteellä oli tosi vähän, joten sai lasketella kaikessa rauhassa ja nauttia upeasta säästä. On täällä mahtavaa hiljasta. Tokapäivänä tulikin lunta lähes koko päivän, mutta siitä huolimatta lähdettiin rinteille ja kameran jätin kuitenkin poissa. 3. päivänä oli huipulla niin kauhea sumu, että ei oikein eteensä nähnyt. Täällä on vähän pilvisempi päivä tänään. Näkyvyyttä oli about 5 metriä, mutta onneksi vähän alapuolella oli selkeämpää. Neljäntenä päivänä pidin taukoa laskettelusta ja yritin saada editoitua reissuvideota. Kävin myös jatkamassa suksien vuokrausta. Täällä ollaan Ylläksellä ja olen tässä just saanut editoitua tuon Scotland-videon, jonka toivottavasti saa tämän vuorokauden puolella julkaistua. Tuo minun tietokone on niin hidas ja sen kapasiteetti ei oikein riitä videon muokkaamiseen, niin saa nähdä, miten käy. Tässä on ollut vähän ongelmia mulla muutenkin tänään tuon videon kanssa, koska kone ei mennyt tunnistaa muistikorttia. No, sain sen onneksi sitten pitkän yrittämisen jälkeen heräämään ja nyt se jakaa tuota videota tuossa.
6% näköjään vasta menossa ja se on tehnyt sitä jo 10 minuuttia, että saa nähdä kuinka myöhään se menee, että se saa sen tehtyä. Sain veljeltäni lainaan tämmöisen action-kameran ja toi Aberdeenin video on suurimmalta osalta kuvattu täällä ja yllättävän hyvälaatuinen kuva tällä tulee, vaikka tämä on tämmöinen halppisversio. Semmoinen ärsyttävä puoli tässä on, että tämä menee herkästi päälle. Sitten kun tämä on taskussa, niin tuo nappi on vähän liian herkkä sitten siihen, että jos se siihen vähän joku painaa, niin se lähtee käyntiin. Mutta muuten ihan oiva peli. Pitäisikö tehdä tarjous ja ostaa se siltä? Kone on nyt ladannut tätä 2 tuntia ja 86% on vasta valmista. Videon pituus on reilu 11 minuuttia, niin kyllä on hidasta ja tämä on itse asiassa nyt 3. kerta kun teen tämän. Vähän harmittaa, koska eka kerralla tein semmoisen mukaan, että tein viime hetken muutoksia videoon ja unohdin sitten korjata vähän tuota musiikkia siihen, niin joudun tekemään sen uudestaan ja toka kerralla sen teki sitä ehkä 5 tuntia ja sitten kerta kaikkiaan sitä ei löytynyt mistään sitä tiedostoa, minkä se olisi tehnyt. Se puoli tuntia myöhemmin tein sen päätöksen, että en jaksa odottaa, vaan lähden mäkeen. Viimeisenä päivänä oli taas pakko päästä mäkeen. Olen laskettellut edellisen kerran Svansteenissa 4 vuotta sitten ja Ylläksellä olen käynyt edellisen kerran 80-luvulla, niin ai että oli taas mahtava päästä laskettelemaan ja nauttimaan raikkaasta tunturi-ilmasta. Mutta nyt alkaa loma läheneen loppuaan ja työt ja arki odottavat taas. Mutta nähdään taas ensi videossa. Moikka!